Moi kaikki ihanat katsojat. Tää on Storytime-video siitä, kun Voitto oli Egyptissä ja sitä yritettiin ryöstää. Ja ihana video. Ja Voitto jatkaa nyt tästä puhumisella. Ja kivaa videota. Anteeksi, tämän videon äänet on aika hiljaisella, joten suosittelen pistää ääni aika kovalle, koska tää on kuvattu 3 yöllä. Noniin, tästä lähtee tää storytime. Voitto tuli tän! Noniin, eli tää on nyt sitten, tää on storytime siitä, kun mä menin Egyptiin ja mun just upouudet kengät koitettiin pölliä. Noniin, eli tarina alkaa siitä, että minä, Voitto, olen mun sängyssä nukkumassa 6 aamulla ja mun perhe tulee sinne ja sanoo, että me myöhästytään lennosta. Joo. Sitten me otetaan juna, mennään juna-asemalle, kaikki tää normishitti. Joo. Päästään lentoasemalle, päästään kaikesta turvatarkastuksesta ja passitsekistä ja kaikesta tästä normijuttuista läpi ja sitten me mennään sinne ja ostetaan jotain juomaa just lentokoneeseen ja kaikkea tämmöistä evästä sieltä lentokentältä ja joo, päästään sitten lentokoneeseen. Ihan joo, lento menee turvallisesti. Ja joo, mä tilasin siellä jotain kokista kesken lennon, mut se on nyt sivuseikka. Päästään sinne Hurghadan lentokentälle Egyptiin ja se on aika kiva. Meitä tulee sieltä hakea taksi, missä on isän nimellä tulee hakea. Päästään sieltä Hurghadan keskustasta. About 0,5 tunnin ajomatkan päässä on semmoinen paikka kuin Magadi Bay. Niin joo, päästään sinne ihan hyvin ja tosi kiva hotelli. Ollaan siellä about 7 illalla ja no tutkitaan vähän paikkoja ja käydään jo safkaa iltapala ja vähän uimassa hotelli-uima-altailla ja joo, siinä olikin ekan päivän ohjelma. No niin, ja sitten me skipataankin kokonaan 2. päivä ja mennäänkin 3. päivä iltaa, jolloin mä ja mun perhe lähettiin pois sieltä Magadi Bayn alueelta, joka on niinku lomaresorttialue, niin syömään semmoiseen vähän espanjalaistyyliseen ravintolaan. Joo, mä tilasin siellä aika hyviä ostereita ja kokiksen, mitä siellä kyllä tuli juotua. Joo. Sitten me nähdään, siinä vieressä on Nike-kauppa. Me mietitään mun äitin kanssa, että olisi niinku tarvetta uusille kengille mulla. Mennään kattoo kenkiä, katsotaan kaikki Jordaneit ja Air Maxeja, mutta ei oikein löydy mitään sopivia. Mut sit me nähdään yhdet ihan kivat Jordan 4 ja sit päätetään, että otetaan ne. Joo, mä käyn sovittaa niitä ja päätetään sitten ostaa ne. Joo, sitten kaikki menee hyvin. Me otetaan semmonen bagi mukaan, muovipussi, että siinä sitten kannetaan niitä sen boksin kanssa hotellille. Ja nyt tulee se hetki, mistä hemmetin outo spurgu tulee mun luokse, koittaa ottaa se mun muovipussi mun kädestä, ottaa sen ja lähtee juokseen. No mä tarraan siitä muovipussista, vedän sitä taakse. Se koittaa vieläkin ottaa sitä, mut no mä nyt saan sen, koska on totta kai vahvempi kuin se hemmetin spurgu, joka oli varmaan juonut 2 litraa alkoholia. Joo, kaikki menee, saan ne kengät. Siinä on tietysti semmoista pikku shokkia ja sit mä aloin pikkuhiljaa rauhoittua ja päästiin hotellille ja kävin suihkus ja menin niinku käytännössä nukkumaan ja se oli niinku ehkä tarpeeksi infoa tästä meidän lomasta, mut sillä lomalla kävi pari muutakin juttua, vähän jännittäviä. Joo, niistä tulee vielä jotain storytime-videoa ja tässä taustalla oli muuten vähän tätä Taisto Fortnite-gameplaytä ja muistakaa, että on mun ja Taisto yhteinen kanava ja että tilatkaa ja tykätkää videosta. Kiitos. Mä Taisto tuun nyt tähän videon loppuun jäppää jotain juttui. Ja oikeesti, muistakaa tykätä ja tilata. Tai mä aion tunkea mun hikisen sukan teidän suuhun.
Joo, eli tykäskää ja tilatkaa. Jos te tilaatte, niin mä tuun antaa sen sukan teille. Olkaa iloisia, että te saatte edes jotain teidän elämässä.